sitten kun se lisittää se kestää jonkun. Mut sit kun se menee siihen arvoistilaan, sit se taas kestää niin sojana, että saadaan se on. Joo. Se puoli vuotta, niin ehkä saadaan se pidettyä kauhallisesti. Mä olin ihan varma, että se niinku kestää sitten. Pientä rasetta, kun on minusta ei mitään rumpailua eikä törmää. Voi varmasti myös paukkupainoilla. Joo, lentoa.